No niin, morjesta! Se on Terri täällä näin ja tervetuloa Garden Warfarein pariin. Ja meillä on uusi community challenge, eli Toxic Wasteland. Eli pitäisi pelailla Toxic variantilla ja pitäisi piisuuttereita tappaa 6 miljoonaa, niin saadaan Ultra Rare Packi. Ei ole pitkään aikaa tullut mitään näitä Ultra Rare Packeja näissä community challengeissa. Mutta mä ajattelin, että mä käytän jotain muuta hahmoa tässä jaksossa. Mä uskon, että me päästään silti tohon 6 miljoonaan, vaikka minä nyt en pelaakaan jollain toxic karakterilla. Mutta mennään mä pelaamaan tätä, jos mikset modesta löytyisi pelaajia. Saas nähdä, katsotaan, mitä tapahtuu. Alright, Driftwolf Zores Night Mappi. Gardens and Graveyards modeja. Moni on nyt pyytänyt tätä hahmoa, että mä käytän tätä, elikkä Future Cactus. Ja tässä se on, jätskit kädessä tähän aikaan vuodesta, piru viekö. Täällä on tosi hyvä hipfire, no ei tee niin paljon damakea, mutta sä pystyt tätä charkeamaan tälläin näin. Mutta sitten se liikut tietty hitaasti. Ja päästäänkö tää jossain vaiheessa irti itestä? Taitaa päästä. Sä pystytään koko aikaa pitää tässä. Joo, ei pysty pitää koko aikaa. Ja yrittääkö nää hyökätä? Siellä yritti Firebee selvit, ei selvinnyt, mikä siellä on? Insinööri. Bam, son! Piu. Tästä tuntuu niin hyvältä, jos sä saat kunnon semmosen headshotin tuolla, kun sä laitat tämän täyteen. Oh my god, se tulee vähän sinkoon. Aina tos! No, ei, se meni huti. Nää taitaa vissiin räjähtää nää luon, jos mä oikein muista. Kato, oli 94, oh my god, lähti melkein puolet HP:stä sillä. No. Elikee tulko tänne. Elikee tulko. Tai tulkaa, niin saatte sedältä vähän jäätelöä. Bam! Ei, se meni huti! So mad! Älä tuu tänne! Mikä se on? Meni tommoseen helppoon hämyyn! Ai, jes mä sain se! 3 killstreakki on tässä vaiheessa! Oh my god! Pistää uusi miina siihen! Terve! Bam! Ohohohoi! Se on meillä, jos sä saat lattu tän täyteen. Ainakin kerran sai headshotin tommoseen, se scientistin teki 107, niin napsahti saman tialle. Se ei kerennyt kissaa sano. Bam! Ja huti. ei voi mitään. Joskus nää shotit menee huti. Sitten se peli on. Alright. Tulkaa. Kurkkaa sieltä niin. Bam! 107! Tuo niinku tuntuu niin hyvältä. Tosta mä niinku tarkoitin. Toinen perä! You can't touch me, I'm untouchable. Toi tuntui niin hyvältä. Oh my god. Kurkkaas tänne. Ei, se oli sun body. Se oli body shotti. Body shotti oli. Ui, se jääty. Me se tapa. 7 killstreakki. Pankaa paremmaks. No kyllä mä veikkaan, että joku teistä on pistänytkin paremmaks. En yhtään epäile sitä. Oliko se... Ei, meni huti. Meni huti, piru viekö. Sieltä! Ei, miten se meni huti? Mä ajattelin, että se olisi just tullut siihen tähtäimen kohdalle. Mä edes käännyt tuo. Mitä ihmettä? Elää omaa tänne. Oh my god. No niin, sinne meni. Sinne meni killstreakki, huhhuh. Brains. 213, eli mun pitäis vähän levuttaa lisää. No niin paljon pelejä tullut, että en mä oo kerinyt pelaamaan tätä oikeastaan yhtään. Ensi viikollakin tulee toi Star Wars sitten kokonaan tulee torstaina ulos, niin. Niin, sitäkin tulee varmaan sitten vielä pelattua. Mitäs pidetäänkö vielä lauantaina, eli ensi viikon lauantaina PS4-versiosta toi striimi. Mä tiedän, että monella teistä on PS4 suurimman osa mun tilaista kuin Xboxi, niin. Pääsee useampi iltilaa ja pelailemaan. Saada kunnon sota käyntiin siellä. Ainakin itellä oli hauskaa silloin viime
tai viime lauantai-striimissä saimme tohon headusotin. 94. Pari, noin. Mä olin parin shotin päässä, mä tiesin, että se oli parin shotin päässä. Eli ei tuu tänne. Oi, ylikuumainen. Noin ikkää. Ui, pommi. Noin hyvä. Mut tosiaan, Battlefront, jos haluatte nähdä, mä Twitchissä pistin sen highlightasi, eli siellä on semmonen kohokohta, meette mun profiiliin sinne, niin semmonen kohokohta, ja siellä on toi Darth Vader, oliks se 19 killstreak, jos mä oikein muista. Voitais mä nyt tappaa nää. Oi, come on. Kukaan ei edes yritä. Noniin. Kun ois niin vähän jäljellä. Nyt nää viime tingassa sitten vetää tänne. Viime tingassa vetää, come on. Oi. Ei kuole millään. Boks! Mitä tää ei kuo? Noni, kuolihan se. Sit tosiaan Darth Vaderillä killstreak 19. Ei se meni huti! Oi. Mä oon ihan kuolemaisilla. Noni. Zombie SF Captured. Damn. Skull Shooter. Kallo Shooteri. Dompa. Pitäisikö piruttaa pistää tää Doom Room? Pistää Doomi siihen. Tuossa on kyllä hyvä pistää toi... Tää bambu. Bambu siihen, niin. Sitten se ampuu tohon katolle, jos siellä on joku. Kai toikin saa ammuttua jonkun verran. Sama tähän nää bambu tohon. Joo. Laser beami. Dampa. Pois tieltä. Pistetään ne siihen eteen. Sit miinotetaan tää. Noin ikkää. Jana. Mä sanoin, että se ampuu katolle. Oh, miksi tää liikkuu niin hitaasti? Oh. Come on. Ei kuollu. Kurkkaappa sieltä. Meillä sit kurkka. Ton tosta. Moi. Ui, se sun silmään. Nice. Tuli assisti vaan. Tai no ei se tullu assistiin, mutta... Ei ollu naisi, se olisi räjähtänyt siihen. Terve! Eikä! Se sai mut sillä impuntilla. Nyt se on se... Mikä se on? Vessanpönttö valtaamassa sitä. Ooo, joku kuoli. Potaattimiina. Peom. Nyt siellä ketä. Good. Sitä vähän potaattimiinoja lisää ja sitten heitetään tähän tommonen. Ja tommonen. Nui. Ne ei tuu saman tien noin. Juuri nämä. Tänne näin. Ne menee noita hajottaa sitten, kun ne keskittyy yleensä noihin. No, missä se on? Mitä se tekee? Se ei nyt oikein tiedä, ketä se ampuis. joku piaras. Ui kamala. Ei, minkälaista ampuu. Olen rauhan mies. Tai rauhan nainen. Eiks kaktus... Tää kaktus on muija. Nooo, se sai taas sillä räjähteellä. Impuntilla. Ei näin. Cover assist. Dyn. Tappoja vaan tulee. Kurkkaappa sieltä, kurkkaappa uudestaan. Täällä olisi tämmönen sulle tiedossa. Eikä, oi, teki se vähän varmaan splashdamakee teki. Sitten otetaan taas miinat. Oho. No. Eikä, nutsi tete, piru viekö. Niin se lensi. Mitä ihmettä tapahtuu? Katsoin, että se lensi taivaase. No. Jäämies yrittää tappaa mua katolta. Yritetään saada tää pois. No se kuolee noin chilipiineen. Noi. Oh my god. Dyn. Thank you very much. Very much. Ui kamala sähkö. Liikaa sähkö. Ai se oli zombat laseri. Okei. Come on. Me pystytään holda tätä minuutti 30. Mä tiedän sen. I know that. Moi. Come on.
Jes, me saatiin se pois. Yritetään saada toi jumperi vielä takaisin. Pin tänne karkuun. Noi. Sitten heitetään lisää potaattimiinoja tänne. Oh, eikä! Minuutti! Minuutti! Hei kaveri, hei, sulla on pizzaa naamassa. Talibani tuo sulle pizzan, niin sillä on pizzat naamassa. 50. Nyt tapetaan noi tuolta. Pea! 107! Meni huti vielä tosta noin. No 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 no. Yes. Eikä. Come on, 30 sekkaa. Ette oo tosissanne. Siellä on yksi jätkä enää. Noin, nice. Tuntuu vaan jotenkin epävarmalta, kun ite on kuollut ja sit on täällä kaukana. Tuntuu, ettei pysty vaikuttaa mitenkään. Toi on hyväs paikkaa tuolla kämppimässä. Jos sä sais vähän pidetty pois. Come on. Eikä, nyt niitä on 5 siellä. Ei, ne saa taas viime tingassa. Tuo on niinku niin ärsyttävä. Come on! No, ei saa niitä yhden tapon siitä. No, sähköä! No. Nois pitäis olla joku semmonen, kun sä pistät potaattimia, ne tota... Disabloit on sähkö, ne imee sen sähkö. Se on vähän niinku Pokemonissa nää jotain niinku maatyyppiä ja ei teho sähkö siihen. En mä tiedä, pitäisikö sillä lailla olla. Ois kyllä siisti. Moi. Miksi sä pistit tähän tämmöset? Tähän pitää pistää se lyöjä. Punk joy. Oh-oh. Om nom nom. Cheetah. Cheetos. Dampadampadam. Tänne vois käydä ihan pirutta laittaa yhden miina. Yksi miina siihen, noin. Sitten ammutaan täällä. Oh my god, oh my god. Kurkkaappa sieltä uudestaan. No, ei sitten, ei sitten. Se meni johonkin karkuun, mihin? No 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 no. Ei mahtanut mitään, critical vanquist tuli. No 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 no. Toi on niin vaan mukavaa saada tolla. Tapettu eikä, joku vie tuota meidän paikkaa. Ei vielä enää. Lölölöl, eikä. Osaa päättää kumpaan menee. Mennään puolustaa mieluummin. Tänne näkään laittaa miinat. Oppista. Sinne. Hei, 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 tapetaan se. Aa, se söit se. Söit sen kilven. Söit kilven. Missä vihu? Tommonen, siellä. Bam, son. 5-9. Sillä on niin vähän HP:ta. Eikä! Ei! Oh. Mitä tää yrittää tehdä? No! No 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 no! Karkuu, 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 karkuu! Hiilaa mua! Hiilaa! Missä on hiilinki? Täh! Miksi ei toi hiilaa? Ihme japa. Ihme japa, kun ei hiilaa. Missä se on? Oi, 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 oi! Se just meni tuohon vasemmalle, kun mä luulen, että se on siinä oikealla. X-Prox Killer. Damn. Jöllö, jöllö, jöö. Nyt nää vie tänkin. Tän nää vie näin helposti. Kaksi ekaa meni niin tota, ei meinannut saada millään sitä. Löllöllöl. Nope. Sun killstrikkis loppuu siihen. Ei. Oi. No ei sillä taino olla pahemmin killstreikkiä päällä. Sitten tulee tää näin. Linnan puolustus. Lölölölölö. Oho, pistin mä laser beam. No pistin siihen vain kun laseri. Tänne mun piti pistää se laseri. Oh, sulla on hieno hattu, sulla on hieno hattu. I like it, I like it. Todennäköisesti joku tommosta siitä voi saada siitä. Uudesta ultra repa, tai en mä tiedä, onko se uusi. Tuskin siellä on niitä vanhoja, mä veikkaan. Veikkaisin. Jampadampadampadampadampampam. Ootas, kun sä tuut tästä näin, sä kävelet, niin sä et välttämättä näe tähän näin.
Siinä on potattimiinan paikka. Että sä tuut tästä näin. Oi, box! Sitä ei näe helposti. Sama taitaa olla tässä näin, että kun sä tuut. Ehkä just tässä tolpan takana voisi olla. Se voi ehkä spotata siitä. Dympydympudum. Sehän kuulee sitten, kun pamahtaa tossa noin, jos tulee tuolta vasemmalta joku. Oo, nom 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 nom. Ai, ne tulee tuolta tai tuolta noin. No no no. Ohoi, se oli hieno, se oli kunnon snaippaus. Mitäs sä teet? What are you doing, my man? Anta ton. Ah, just meni sinne. Come on! Äkkiä puolustaa! Hei, Zomperi, puolustaa! Siellä on vihollisia! No, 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 ei pyöritä täällä! Meidän beisissä! Pistetään tähän tämä bambu. Bambu siihen! Ahaha! No, tommoset! Oi. Ne yritetään nyt niinku tuolta oikealta tulla, ne yritetään laittaa tuolta mä aina itse tuun tuolta vasemmalta. Vasemmalta flänkkäile. Katos mikä siellä on. Hoo, vei se tapo. Siellä on cheeta. Cheeta! Ei, meni huti. Joka toka kuti huti. Kato mikä tuolla. Ai, sekin tuotti. Come on! Oi. Mitä Vanquish Trick 2? Oliko joku potaatti? Kuoli. Potaattiviinaan kuoli. Kersaattaa uusi. Se oli hyvä paikka. Mä sanoin, ettei sitä näe tosta noin. Oikein johonkin tähän kohtaan. Se on aika vaikeassa paikassa. Uii! Siellä. Hedusotti! Ei huti. Katos tänne uudestaan. Oho, en mä osu siihen. Oh. Aiotetaan sen turretti sitten. Noi, ja nyt joku yrittää valtaa vielä tota. No, oi, sieltä tulee koko tiimi. No, no, pois. Noi. Heitä tohon potaattimiin, noin. Aha, nyt yrittää tuottaa vasemmalta. Ohitti meikäläisen miina. Meni huti! Millä se pelaa? Tuolla Danger... Eikö siellä ollut? Joo, Danger Zone. Muista mikä tän on... nimi oli. Ton variantin nimi. Noin minuutti olisi enää. Alle minuutti. Noin, päästiin siitäkin eroon. Nyt mennään puolustamaan. Miksei kukaan muu täällä puolustamassa? Noin. Hahaha, se kuoli. Noi. Kaikki miinat tänne näin. Pois. Noi. 30 sekkaa, come on. Spamnatkaa nyt nopeammin tänne. Tänne puolustaa. Pois. Noi. Tääkin tuli hiilaamaan. Nyt me voidaan ehkä voittaa tää. Ehkä. Se on siinä ja siinä. Tulee toi insinööri tuolta. Bam! Ei, se tulee tuolta. Oi, mä saan se potaattimiinalla. Noi. Tuohon tommonen. Missä on vihollinen siellä? Yes, se on siinä. Se kuoli mun potaattimiina. On tää kaktus, tää on kova. Tää on kova. Ei yhtään hullummin mennyt. Katsotaas nyt vielä. Meikälä oli meidän tiimi, eikä 3-2 tappoo. Katsotaas. 3-2 ja 13. Ihan hyvä KD. KD radio. Ja aiheest striikki oli 7. Se tuli siinä alussa. Mennään vielä katsomaan, mitä... Tuleeko joku... Mikä pelimuoto seuraavaksi? Zombeilla. No niin, nyt pelataan. Team Vanquish. Melkein... Ihan miten puhun miten sattuu, elikkä Team Vanquish ja Suburban Flatsissa. Ja lähdin sieltä mikset monesta meneen, koska se oli 3 pelaajaa. Tuli sen jälkeen Team Vanquish, mutta 3 pelaajaa oli siinä.
Niin mä vaihdoin normaali Team Vanquish-listaa. Täältä löytyy jonkun verran. Kato, 313 levelinen. Jonkun verran pelaajia. Ihan jees, ihan jees. Pelataan tällä näin. Samalla kaktuksella mä ei päästy zombeilla pelaamaan. Niin ihan hyvä, niin tulee koko jakso tällä pelattua sitten. Mulla olisi täällä jäätelö, hei. Kaverit, hei. Tulkaa hakee. Mä mennään koko tätä chopperia ampuun, kun se on oma. Mä pystyn kävelemään. Oh, se oli nice. I will revive you. Oh, karkuun. Eikä mut ammuttiin. Oho, en mä sitä ole kyllä mahtanut yhtään mitään. Mikä ruoho sillä oli tossa? Meni jo pois, mutta joku ruoho sillä oli tossa. Melkein suun edessä siinä maskissakin. Hienon näköinen. Ei, miten se tuli takapäin? Just sama jätkä. Just tää, mikä ruoho sillä on tossa. Smoke weed every day. Voi että, miksi mä spawnasin sen taakke? Taas on niinku maailman parhaat spawnit. Oi. 3 food soldia ria. Eikä. Et oo tosissaan, että säkin tuu takapäin. Mitä toi plasma bee teki tuo? Miksi se coverannu mua? Damn. Nyt harmittaa. Not good. Siinä, kato. Kaveri hei. Oi. Ei. Assisti. Hop. Miten se ei ollut se hedusotti, se ekasotti? Tokasotti oli hedusotti, mutta ei ekasotti ollut. Hedusotti. Oh, pysy paikallas. Mun aimi on niin huono. Aimi on huono. Se eka peli meni niin mahtavasti. No ei tää kyllä sovellu tähän tää kaktus tähän mappiin. Sunflowerikin olisi ollut niin paljon parempi vaihtoehto. Hei kaveri, sun ammutaan takapäin, miksi sä teet mitään? Ei te, jätkä, ei asialle yhtään mitään. Ui, kato mä teen heti. Mä käännyin taaksepäin ja rupesin ampuun sitä, mutta kuoli. Maru 240. Silloin oli aika pitkä lipas. Tuntui, että melkein koko lippalle meni huti, mutta sitten se tappoi mut vielä viimeisillä kudella. Nom. Siellä. Pia! Ei, miten? Kuole. Miten se oli? Ihan varmasti jäi joku millihealtti. Come on. Siellä menee. Oho, siihen tuli toinenkin. Ei. Mua saa tappaa. Noin. Joka suunnasta ammutaan. Se oli kultainen sniperi. Damn. Me otetaan turpaa ja meillä on tommonen 313 levelinen. Miten on mahdollista? Niinpä. Miten on mahdollista? Kunnon tauntit. Mä menen tonne kämppiin, missä noin. Juuri tonne. Pistä miinat sinne. Hetkonen. Mä aina ammun ton charge soti huti. No. Ois se sunnut ilmasta, niin ois ollut hian. Kyllä se olla paikallaan, enkä mä osu siihen. No. Se oli hian. Mä sentä sain se. Tää on ollut ihan hirveet tää Team Vanquish. Moi. Kuole, please! Assisti. Can't touch this. Hedusottia! Oho, taas assisti! Näettekö te? Ei tästä tule yhtään mitään. Terve! Ois vähän jäätelöä sulle. Ai. Nyt on liian vähän eikä! Revaivaaksen. Kiitos. Mä oon toisena, vaan kun menee näin huonosti. On niin kovia pelaajia tuo vastus. Noo, alle 100 levelisiä kaikki. Bam! Ei, huti! Noo, mä sanin sen tässä. Napsahti mukavasti hedua. Moi, terve! Noo! Oh.
Taas se väistyy. Niinku näette sitten. Mä en osaa enää ampua. 2 killstreakki. Varmaan ennätys tässä näin. Onks tuo joku? Come at me, bro! Oi, 3 killstreakki. Mitä ihmettä? Nyt on liekes. Nyt on liekes. Tuleeko 4? Uli 4. Tää on hyvä kämpipaikka. Nyt on tota. Me voitettiin, me voitettiin, me voitettiin! Mä saan sit 5, mut se ei laske. Peli ei laske sitä. Mä tiedän se. Uhuh. Nyt meni huonosti. Nyt meni, nyt hävettää. Mä menen nurkkaan häpeivään. Mitä mä sain? Mä olin meti mieko. Katsotaan nyt noin, mikä mä sain. 9-7. Mä sain sen tässä First Strike Masteriin ja Assist Masteriin. Ei kai siinä muuta. Tosiaan meikä oli Teri. Me nähdään seuraavassa jaksossa. Mä menen nurkkaan häpeämään. Se on morjes.